Teipi huomenna Tutovastassa ja kotikaukalossa päästään pelaamaan. Minkälaisia ajatuksia huomisen? Tosi hyviä, että eka matsi himossa ja päätä voittaa. No sulla on pari peliä nyt takana Kiekko-Vantaa painassa. Miltä on tuntunut? No eka peli oli aika haastava, kun ei ole 9 kuukautta taas pelannut, tai ei ollut pelannut 9 kuukautta ennen. Mutta oli kiva päästä pelaamaan ja nyt on Hunterspray tuntuu paremmalta. No ainakin tuttuu Tenho-vuorta nähtiin kuitenkin, väläytyksiä siitä, mitä on luvassa, miltä oma tekeminen tuntui pitkän tauon jälkeen. Ihan hyvä tuntuu, että sitä omaa peliä hyökkäysalento, niin mun vahvuus ja se yritetään huomenkin näyttää osaamista. No tosiaan Tuto vastassa, heidät kohdattiin Turussa, niin minkälainen on vastustaja? No tosi hyvä, että tulee kovaa päälle ja pelaa hyvää kiekkoa, että tulee huomioon hyvä peli. No minkälaisia asioita sulta voidaan huomioon odottaa? Ainakin treeneissä on tuntunut verkot pöllöivä aika hyvä taas. Kyllä pari maalia. Kiitos teille. Kiitos.